Johnny Cashin versio kappaleesta Hurt, joka on alun perin Nine Inch Nailsia. Tässä on tämmönen aika mukava kolmen soinnun näppäily säkeistö. Mulla ei ole nyt Johnny Cashin tummaa laulusoundia, niin mä en lähde tähän imitoimaan yhtään mitään tästä enkä muista sävellajeista. Katsotaan soinnut. A-molli. Ennen kuin lähdetään näppäilemään, niin tsekataan nämä kaikki soinnut. Eli A-molli, C-duuri ja D-sus-2 on useimmiten käytetty tässä niin kuin D-duurin kohdalla. Tai sitten välillä siellä kuullaan ihan se koko D-duuri normi, ikään kuin normiotteena. Mutta pääasiassa se D soitetaan D-sus-2. Eli kuten D-duuri, mutta ohuin keliopapaan. Ja tässä on melko simppeli näppäilykuvio. Kannattaa aina laittaa tämä sointu ikään kuin tässä nyt. Tai ainakin lähdetään niin, että A-sointu on pohjassa, A-molli. Ja näpätään näin. Lähdetään pohjasäveleltä. Kaksi kieltä siitä eteenpäin, eli A-kieli, D-kieli. Ja sitten pyyhkäsen ne loput kielet kerralla, eli näin. Sen jälkeen vaihdetaan C-duurisointuun. Etusormenhan voi pitää, huomatkaa, A-mollissa ja C-duurissa on etusormi samassa paikkaa, niin sen voi pitää pohjassa. Ja se, että pidetään sormia pohjassa sointuvaihdossa, jos on mahdollista, niin se jeesaa vähän tähän soinnun vaihtoon, niin se jää se sointu soimaan sinne pohjalle, eikä tule esimerkiksi taukoa. Eli nyt kun mä lähden vaihtamaan, niin kuulette, että se jää soimaan tuonne pohjalle. Ja sitten mä teen täsmälleen saman näppäilykuvion alaspäin, plektralla kaikki alas, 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 C-duuri soinnun kohdalla. Nyt tässä näppäilyssä on pari eri vaihtoehtoa, vaikka me näpätään nämä kaikki alas, niin me voidaan joko tehdä niin, että me ikään kuin käsitellään näitä näppäyksiä erillisenä. Eli me näppäys, sitten plektra irtoaa kielistä ja sitten näpätään uudestaan. Ei tietenkään näin isolla liikkeellä, mutta kuitenkin niin, että irrotetaan ote kielistä. Et jokainen on niin kuin ikään kuin oma näppäyksensä. Toinen vaihtoehto on, että me pudotetaan tämä plektra tuolle seuraavalle kielelle. Näin. Eli tavallaan vaan pudotellaan ikään kuin tuonne alaspäin. Te voitte koittaa ikään kuin valmiiksi lepäämään sinne seuraavalle kielelle. Voitte kokeilla, mikä tuntuu hyvältä. Näitä molempia voi käyttää ihan, mutta kannattaa ainakin tiedostaa, että tällaiset erilaiset näppäilytavat on käytössä. Sitten se D tuli, käytetään nyt D-sus-2 otetta. Niin se lähdetäänkin näppää tältä D-kieleltä. Eli kolmanneksi paksuin kieli. D, G ja kaksi ohuinta kieltä yhtä aikaa. Eli tää menisi näin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ja tää on tää, mistä kannattaa lähteä liikkeelle. Siellä itse asiassa sitten kuitenkin C ja D siellä lopussa tulee vielä yksi lisäsävel, minkä mä tuohon mallisoittoon soitin. Se on vähän, taitaa olla niin, että C:ssä se soittaa ton, siellä levyllä kuullaan toi pohjasävel uudestaan. Ja samoin tossa D:ssäkin. Eli nämä ikään kuin näppäillään täyteen niitä kahdeksasosan mittaisia. 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2 ja
jätetään A-molli on ainoa, missä jätetään pidempään aikaa soimaan. Ja kaikki säkeistöt on kutakuinkin tätä yhtä ja samaa näppäilyä. Jes. Siirrytään harjoittelemaan tätä yhdessä metronomin kanssa ja sen jälkeen sitten kappaleessa eteenpäin.